Lähetän ja läkähdyn, hykyessä hyväilyn, tunne vähän tolkuton, polvissa on. Henkeäkään saa mä en, silmisi kun katselen, pala menee kurkkuun, nähdessäin sun. Mä olen manttera voimapussi, kuin vanha kunnon Jukolan Jussi. Oon vaan mitään tällaista tilannetta en ole ottanut huomioon. Voit panna tankonsa kylmää rautaa, satan ja piikkiin, sen kyllä ilmaan saan. Mä silti sai minut tyttö kiikkiin, en osaa tempaista ollenkaan. Lähetän ja läkähdyn, syverissä syleilyn, syttyessä säteiden katseesi sen. Kieleni mä nielaisen, oven pielin nojailen, saanut akupunktion, sydän jo on.